Se alkoi. Kattokas tätä. Hei, älä törki mua alas täältä. Kauhealla vaivalla päällä sit nyt yritän töniä alasta. Tosi reilu peli. Ulos täältä. Sitten on aikaista taisin 17 levelillä. Minne mennään? Stotti. No, Haluatko sitä, miten tonne päästään ilman aikaa? joo. Mennään vaan. No niin, käytä pikanopeus. Otetaan tosta, kauheat zombiin. Repikää tuolle ja katsojat. Mistä sitä painin tuolta? Ja ehkä autoakin Voi Mitä tarvia. hemmettiä? Mitä vitsiä? Mä tiedän, että noinkin voi käydä. No, pompatas tosta. Hei, hemmetti. Hän ei pääse. Katsotaanko? Kyllä hän pääsee. Anteeksi, että on huono kuva, mutta tässä on nyt vähän teknisiä ongelmia kameralla. Pääkiivistoutta. Varmaan pidät. Ei, melkein pääsin. Se on ylialue. Haittaako se? Haittaa. Koska mä en onnistunut mun kikka. Vitosessa tiri. Tää on oikeesti tuo juu. Oh, mene nyt alas. Kamikase! Tarkka lasku. Melkein savuisi piippuun. No, melkein. Melkein ei riitä, pitää päästä savupiippuun asti. Mistä tiedät, jos et pääsekään? Koska mä tiedän, että mä en pääse. Niin. Mä olen niin fiksu, Niin oot. että mä en ymmärrä yhtään mistään mitään. Pum. Paljon pamauttaa nykyäänkin tommonen tynnyri. Nyt lähtee. No niin. No niin, nyt